Ja minä korostan, tämä on ystävällismielinen, rauhanomainen miehitys. Sotilaat eivät kanna aseita ja heidän tehtävänään on ainoastaan valvoa tilannetta ja turvata rauhaa. Katso ulos. Me kävellään hautojen välissä ja nauretaan. Tiedätkö, jotenkin mulle vaan tulee sellainen olo, että te ette ole mitään ihan tavallista vastarintaa. Sä oot loistava tutkija ja mitä sä olet mukaan saanut selville siitä, mikä on siinä sinisessä laatikossa? Mä näytän sulle mitä maassa on paikka. Kerro mulle. Kerro mulle kaikki. Te olitte keikalla. Mä haluan tietää mitä siellä tapahtuu. Minkä takia? Koska Eki on kadonnut. Tää sun Ekis tuntuu olevan aika monta asiaa. Mutta mun ystäväsi ei koskaan ollut. Hän jätti sen yksin. Hän petti sinut. Ei. Eki on mun kaveri. Eki on mun viimeinen kaveri. Ja kaveria ei jätetä. Mä katson sua. Ja mä en näe mitään.